Moikka! Kello on nyt noin 15 perjantaina ja tähän BenTVn alkuun ajattelin näyttää teille tämän kansanedustajien aurinkoterassin. Tämähän on aika suljettu paikka suoraan sanoen ja täällähän normaalisti on aurinkotuoleja, patjoja, aurinkovarjoja ja täällä totta kai tarjoillaan sitten jääkylmää samppaniaa tietysti ilmatteeksi. Ongelma on kuitenkin siinä, että täällä ei saa kahvia eikä pullaa, joten jos ja kun mä jään eläkkeelle, niin sitten mä perustan tämmöisen pienen kojun tänne, missä mä myyn kahvia ja oman vaimoni leipomaa pullaa. Kuten kaikki tiedämme, BenTV on hyvin vastuullinen media. Niinpä palaan viimekertaiseen videooni. Siinä kerroin, että Vasemmistoliiton poliitikko vertasi Joensuun torilla pitämässään puheessa pääministeri Orpoa rottaan. Sen sijaan en kertonut, että hän myöhemmin pyysi anteeksi tätä typerää lausuntoa. Niinpä nyt haluan sen teille kertoa. Sitten hallituksen tämänkertaiseen rasismikohuun. Helsingin Sanomat julkaisi ministeri Ville Rydmanin silloiselle avopuolisolleen lähettämiä yksityisviestejä. Ministeri Rydmanin teksti oli täysin sopimatonta, ei missään tapauksessa hyväksyttävää. On tärkeää, että ministeri Rydman nyt muutama tunti sitten ilmoitti sitoutuvansa hallituksen tärkeisiin periaatteisiin, joihin kuuluu luonnollisesti rasismin torjunta, yhdenvertaisuuden ja tasa-arvon edistäminen. Viime aikoina parissakin BenTV:ssä olen arvostellut mediaa. Nyt haluan puolustella median menettelyä tässä asiassa. On ihan selvää, että tämä ministeri Rydmanin entinen avopuoliso menetteli väärin ja voi sanoa jopa ilkeämielisesti, kun hän julkisti silloisen avopuolisonsa eli ministeri Rydmanin hänelle aikanaan lähettämiä yksityisiä viestejä. Me tunnetaan käsite kostoporno, olisiko tässä sitten kyseessä kostojulkisuus. Totta kai Helsingin Sanomat ymmärsi, että tämän naisen motiivit eivät ole kovin yleviä, vaan todennäköisesti niihin liittyy eräänlainen kosto entiselle puolisolle. Mutta silti usein median saamat vuodot virastojen sisältä, politiikan sisältä, järjestöjen sisältä, usein ne eivät perustu vuoteen puolelta mihinkään yleviin motiiveihin, vaan niissä voi olla hyvinkin kyseenalainen motiivi, selkään puukottaminen, oman aseman ja uran edistäminen ja niin edelleen. Mutta vaikka Helsingin Sanomat tietysti tietää, tai voi päätellä, että Villen entisen avopuolison motiivit tuskin ovat kovin yleviä, niin kyllä median pitää suhtautua saamaansa aineistoon journalistisiin kriteerein, ja niihin ainakin näin maallikon näkökulmasta kuuluu se, että jos katsotaan, että näin saadut tiedot ovat sellaisia, että suurella yleisöllä on oikeus saada niistä tieto, niin silloin median kuuluu ne julkaista, vaikkakin, kuten sanoin, taustalla voi olla kostoa, taustalla voi olla vahingoittamistarkoitusta, niin kuin tässä hyvin todennäköisesti on. Tästä pääsen siihen, että minun mielestäni Helsingin Sanomat menetteli journalistisesti perustellulla tavalla, kun se julkaisi nämä viestit, vaikka ne olivat yksityisiä viestejä. Totta kai tähän keissiin tulee astianmakua siitä, että Helsingin Sanomat on juuri se media, josta Ville Rydman on tehnyt poliisille tutkintapyynnön, jonka pohjalta nyt epäillään Helsingin Sanomien syyllistyneen rikoksiin. Tästä huolimatta sanon, että kun henkilö on valtioneuvoston jäsen ja kun hänen yksityisyytensä ja yksityisyyden suojansa on kapeampi, ja vaikka on kyse yksityisviesteistä ja vaikka ne ovat jonkun verran vanhoja, niin ei se, että tässä on olemassa tällainen oikeudellinen kiista
näiden osapuolten välillä, niin ei se voi sinänsä estää Helsingin Sanomia tekemästä juttuja liittyen Ville Rydmaniin, jos muutoin katsotaan, että niille jutuille on, sanoisiko nyt objektiivisesti arvioiden, riittävät journalistiset perusteet, kuten, niin kuin sanoin, mielestäni tässä keississä on. Rasismista puheen ollen THL:n tutkimuspäällikkö Sadia Rask oli haastateltavana Ylen uutisissa ja hän mielestäni määritteli rasismin hyvin. Lainaus. Rasismi on ajatusmalli, jossa ihmisryhmiä määritellään alempiarvoisiksi esimerkiksi ihonvärin tai uskonnon perusteella. Sitaatti kiinni. Häneltä kysyttiin myös, mitä esimerkiksi juuri hallituksessa voitaisiin tehdä rasismin torjumiseksi. Ja tähän hän vastasi muun muassa seuraava. Lainausmerkeissä tarvitaan maahanmuuttopolitiikkaa, jossa esimerkiksi perheen yhdistäminen on käytännössä mahdollista. Sitaatti kiinni. Mä ymmärrän sen, että ajetaan sallivampaan perheenyhdistämispolitiikkaa turvapaikanhakijoille ja muille maahanmuuttajille. Ja mä ymmärrän myös sen, että toiset haluaa tiukkaa perheenyhdistämispolitiikkaa esimerkiksi sen vuoksi, että Suomi ei olisi tässä suhteessa sallivampi kuin vaikka pohjoismaiset naapurimaamme, ja sen seurauksena sitten turvapaikanhakijat tulisivat näiden maiden läpi nimenomaan Suomeen. Mutta sitä mä en ymmärrä, että miten perheenyhdistämisen edistäminen torjuu rasismia. Totta kai mä sen ymmärrän, että voidaan ajatella jotain sellaista ketjua, että perheenyhdistämisen edistäminen ja perheen saaminen tänne Suomeen edistää kotoutumista, ja sitten taas siitä seuraa se, että on vähemmän rasismia kohdistuessaan tähän henkilöön. Mutta eikö tämmöinen ajattelu tarkoita sitä, että tämä rasismi johtuisi eräällä tavoin tästä maahanmuuttajasta? Eikö tämmöinen ajattelu syyllistä tietyllä tavalla sitä maahanmuuttajaa siitä rasismista? Ja sitten kun hän saa perheensä tänne, niin sitten hän käyttäytyy paremmin ja sitten on vähemmän rasismia. No, totta kai jossakin yksittäistapauksessa näin voi olla. Mutta ei kai nyt THL:n tutkimuspäällikkö voi antaa ymmärtää, että rasismi on näiden uhrien toiminnasta johtuvaa tai näiden uhrien olosuhteista johtuvaa. Itse en ainakaan voi tämmöistä ajattelua hyväksyä, mutta siihen mun mielestä viittaa tämänkaltainen vastaus, että perheen yhdistämisen edistäminen, helpottaminen on konkreettinen toimenpide rasismin torjumiseksi. Summa summarum. Mä ymmärrän, että halutaan edistää perheen yhdistämistä. Mä ymmärrän, että halutaan sallivaa maahanmuuttopolitiikkaa, mutta kyllä mun mielestäni muidenkin kuin THL:n tutkijoiden kannattaa sitä miettiä, että millä argumenteilla he tätä politiikkaansa ajavat, koska tämänkaltainen argumentointi antaa mielestäni sen viestin, että jollain tavoin tämä maahanmuuttaja ja hänen olosuhteensa ovatkin syynä ja syynä rasismiin. Ja näinhän ei tietystikään voi olla. Tämä tällä kertaa. Moikka!